Ja nyt se liikenteeseen pääsee kunnon pätkällä. Ja Ruori joutuu heti vaikeuksiin. Joten nyt on lähellä kyllä Ruori oli kakkosella tässä, mutta nyt siellä alkaa jälleen hänen autosakin höyryämään siihen malliin. Tätä kuskillakin ollaan vähän tällaisessa pinnassa. Ruori joutuu odottamaan kyllä todella kauan noin pätkälle pääsyä. Ei lähtenyt katsomaan tuolta pompaamaan Limanalla. Taas se piilaa ja sieltä tipahtaa jälleen alas. Ja eikö se mennä niinku tosta ylös? Sitten tosta ei sitten nyt siellä tuntuu, että alkaa Kanervolta römisemäänkin. Onko siellä hieman lämpöongelmia vai onko tuo vaan, että siellä joku... Ei ainakaan huolehtiva autohöyryä. Älä Mersu. Vaan vähän vaikutusääniöstä vähän se pahan paistaa huurua. Kyllä sieltä Ruoron tekee ratkaisunsa. Ja hänen tämä Suomen kilpailu on sitten näistä osin tässä. Ja löytäneen Tommi. Nyt varmaan sanotaan, että Tommi vaan tarkistaa, että on ok. Ja moottorikin näin nyt todennäköisesti kannattaa kääntää se auto vaan pyörilleen ja Tommi sitten takkailee ja ajelee hänetti parhaalla pois. Siitä tuskin kannattaa sieltä lähteä. Siinä on vaan yhtään mihinkään. Kaskisen Miikka tuon auton rakentaja tuolla hiikkuu todellakin. Ja löytynä ja nostaa kädet ylös, jos tarkoittaa sitä, että miespuunosta ja tuskin tuolla ollenkaan juurikaan yhtään mitään tapahtuu. Vain kisaloppuun siihen ja varmastikin tuo kolmas paikkakin saattaa. Varmaan siinä aamulla, että ei pyöräillä autoliikkaan. Näin, sinne saatiin hieman puhalla vähän sitä osin. Ja lopettaa tuolla pisteet tuonne Nyrkimän ei tuskaakaan. Aarne ei turhaan kiertele, siitä vaan suoraan liposta ylitse. Voi olla ainakaan siitä rajalla.
Magne poistuu sinne Pälkäneen lipan taakse. Toistaan rikkiin on puolustullisesti kääntää myöskin Hassun kulmaan tosiaan kun näkee tuon portin, niin tajuaa niin, että nyt on kääntänyt sormia tuonne ja tänne ja sinne pisteikään sen jälkeen ja turvaa mitä vielä näyttää. Pieniä tavomerkkejä. Kohdiksensa vihreässä kun ylhäällä asiassa puolella vielä itseellä kun laulaa ja kivasti kannattaa miten tämä puolella sitten lähtee rullaamaan. So, unofficial result to Unlimited class. Winner of today, Arne Johannesen, point 2009. Second is Mikael Jonsen, Pegasus, point 1631, eli 1631. And third position, arvatkaa kuka, Tommi Löytynoja, 1506. Ja pelaajana tuohon puolen väliin mitään probleemia.
Mielestäni kuitenkin tuon portin, onko ne takarenkaat ylitse siitä portin. En ole aivan varma, mutta tuosta se ei kuitenkaan varmastikaan enää lähde nousemaan. Ate varmasti ottaa auton mieluummin ehjänä alas. Nyt se on tumessa. Palomiehet sinne paikalle katsomaan, että mikä siellä lieskat lyö. Se on myynnissä se auto. Pelastakaa Save the Willy. Hiekkaa tuli ainakin nopeasti kylkeen. Oliko siellä vaan laasikuitu vai öljykö siellä paloi? Mikä siellä on? Ilmun aikaa tai pelätä sinä, että tuolla päällä perätrussi ottaa vankin. Ei joku äskenkään siinä vaiheessa, kun otetaan toinen pakki, niin siinä vaiheessa ollaan alkaa sitten siinä ja nyt taisi kukin jälleen saapua sinne rinteeseen. Vai kukin, en ole varma. Hän on startussa Rosin autolla ihan välinen. Turvahenkilökunnalle kiire ja myöskin Mihail Väri näyttää siellä, että minkälainen on Formula Offroad-auton pohjapanssarin muoto. Kyllähän alkaa tapahtumaan tällä viimeisellä pätkällä, on nämä aikamoisia show-miehiä nämä täällä. Voittanut poppimestaruuden aikaisemmin tosin kokonaan toisen. Vihreät liput ylhäällä ja Jare matkaa. Ja puoleen väliin todella nätisti. Jare mukana Mauristo 4x4 maailmanlehti. Veijo Maurio korjaamo, Castron ja K. Salosen auto korjaamo. Jare ottaa varmastikin tuolla renkaat tuohon penkalle ja ei, mitähän siellä nyt sitten tapahtui. Kävin portin ylitse, niin siitä yltäsin sitten porttilinja alaspäin ja se tarkoittaa sitä, että jäädä taas tuon ylimmäisen portin pisteen määrän, mutta jää ihan nuo viimeiset tarvittavat 10 pisteet saamatta. Nyt sitten jännitetäänkin, että miten tässä käy, että miten nämä kaksi viimeistä autoa Roger Fosse, Strogilla puolustaa vähän reikä ilmaan, eli iltaa ja puhtia tonne Sivusradioihin ja antaa yleisö totta kai aplodin. Jare Salonen ja Ville Rauto. Roger Fosse. Piissaavan puolen välin asti ratan todella näyttävästi.
minuutti silloin, kun se on otettu tuolla puoleen väliin alta. En tiedä tarkalleen sääntöjä, mutta se selviää hetken kuluttua. Nähdään pisteet tuolta ylhäältä. 250 pistettä, joten ei tule täysiä. Viimeinen autokanaleikka ratkaistaan kilpailun voittajaa. Katsotaan tuolta vielä ylhäältä, varmistetaan, että oliko se täynnä 350 pistettä. Kyllä, näin se on, ja se tarkoittaa sitä, että tietysti Josseen menee omalle luvulle. Ja mitä pisteitä? Nyt hyvä yleisö,